Hyvänen helkkari, tämähän on päivittynyt aika kivasti tämä alkuruutu. Oh Christ, mun on pakko nähdä. Mitä täällä? Mitä? Lopeta. Oh. No siinä on Sexton Hale! Minä vittu pureen omia nyrkkeeni täällä, älä sano mitä, minä haluan nähdä itse. Voi voi. Ja totta kai, loadout not available, contacting item server, mitenkä mä en oo yhtään yllättynyt. No, miltä näyttää Find Game-systeemi? Mikä on tuo? Not currently connected to the TF Game Coordinator Service, please try again in a few minutes. Ei tätä voi edes pelata! Ei tätä voi pelata vielä, kun tää on niin... Ei tätä voi edes pelata vielä, tää on niin rämä. Joo. No, ehkä me suosiolla odotetaan. Ehkä me suosiolla odotetaan sitten. No. Pari tuntia, en mä tiedä, vois käydä nukkuus tässä vaiheessa. Aamulla no sitten katsoa, mitä mieltä on. Katsoa sitten päivällä ehkä, että mitä niin. On meno. Joo, no. Tämä selvä. Ja niin, seuraavana aamuna. Kansalaiset Medborgare. Team Fortress 2 Jungle Inferno Update. Tunnetaan myös nimellä se vitun pyro-update, on nyt live. Ja koko saatanan peli on ajautunut anarkiaan, kun kaikki pelaavat pyroa. Ihan kaikki. Se on 12 vastaan 12 pyroa matseenut kaikki, että olkaa hyvä. Mutta minä tulen ja meinaan jonkinnäköistä viihdettä tehdä katsojillakin. Minä en meinaa pelata pyrolla tänään. Se on fakta, se on jemptinen. Minä en pelaa pyrolla, minä sanon ei. Ja, mutta hei, katoppas, ne on jättä, nehän on oppinut, ne on oppinut jotain Overwatchissa. Tässähän, tää on kuessa, ja silti voi katsoa näitä itemeitä ja säättää sun loadoutteja. Hyvä juttu, tää on siisti. Hei, your match is ready, noin. No niin, tervetuloa. Ja nyt menemme pilaamaan 12 vihollispyron päivää menemme pilaamaan. Otamme engineerin ja pistämme kuutin ruokahuoltamon pystyyn. Legendaarinen ruokahuoltamo TF2-videosta, jota teimme, mutta ei tullut nauhalle koskaan. Niin oli tulossa TF2. Mitä sä kaadan vettä. Virtsalta lattialle sinne. Mutta olimme tekemässä 200 TF2-videota nimeltä Kuutin ruokahuoltamo, jossa minä, vittu, olin engineer ja Franssikin oli engineer ja minä setuppasin sellaista ruokahuoltamoa, missä oli hieno engineer setup ja siellä oli kaikki hienoudet, mitä ihminen tarvitsee, mutta siinä tuli ongelmia kuvauksen kanssa, jotenka emme ikinä saaneet sitä YouTubeen. Ja lagaa. No, katso! Mitä? Meillähän ei ole täysiä pyroja, meillä on kaksi skouttia, kaksi random skouttia täällä. No huhu. Ja ota makes a big fucking difference. Joo. Ne, ja, miksi joku oikeasti ottaa spy meidän tiimissämme? Se on tyhmä. Se haluu kuolla, sillä on Death Witch. Missäs pointti on? Saatana, miten anarkia. Pelkkää kaalusta. No niin, pyrot, kuolkaa, kumartakaa edessäni, minulla on vittu... Niillä on hevejä! Miksi niillä on hevejä? Miksi heillä on huuvi weapons keitä? Ei, perse! Koska hevi sai tässä päivityksessä banaanin, jonka se voi työntää pyllyynsä. Joo. Se on se tauntti, että se työntää se hitaasti pyllyä ja sanoo oi medic. Mutta tämä mappi ainakin on ihan... I love this doctor, se sanoo, että sitä varten ei uusia voicelineja nauhoitettu, se vaan sanoo I love this doctor, kun se työntää se banaani sinne. Mutta tämä näyttää kivalta tämä mappi, tämä on ekan näistä uusista mopeista, mitä mä pelaan. Uutin ruokahuoltamon uusin... Siis mikä... Locationi on nyt pystyssä. Vielä puuttuu tuolta, mihinkähän mä laitan... Tohon, ei, se ei näy kunnolla. Ei, pistä se siihen paremmin, vittu! Tuo spray on tärkeä osa ruokahuoltomoa, että tiedätte. Harmi vaan, että vain minä ja sinä nähdään sen. No niin, mutta se on tärkeää, että minä näen sen. Koska se on, oi, nyt heavy löysi minun
puolta moni. Mulla on 10 revenkeä nyt jo. No niin, kaikki level 3:lla. Nyt on ruokahuoltomo pystyssä. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Siellä on spray, siinä on sentri, siinä on dispenseri ja siinä on teleportti. Kaikki on valmiina ja 10 krittiäkin valmiina nytte. Homma pelittää. Täältä tulee sun eka asiakas. Hello. Aha, täällä ei oo ketään, vittu mikä palvelu. Hetkinen, oot sä siinä? Hello. Minä olen mitä? Tässä, tervetuloa. Nyt pointille muuten. Aijaa. Krittien kanssa. Vittu, mä en ite mahu tästä. Noi. Bä. Jaha, kuolen saman tien. No tapoin mä jonkun sentään. No mutta katsoja, kuultiin ruokahuoltomo pääs toiselle pisteeseen. Hyvä. Varo, sinne tulee pyro. Ah, niinpä tulee 2 kappaleen. No oikeestaan mikään muu sinne voi tulla pyro nykyään. No niin, ja ne tuli ja tuhos koko ruokahuoltamo. Tämähän on oikeastaan ihan hauskaa minun kannalta, niin minun ei tarvitse spaista paljon huolehtia, koska eihän heidän vitun tiimissään voi olla spaita, elleivät he halua olla ihan vitun ääliöitä. Eli halua olla ihan vitun kuolleet. Niin. Joo, niilläkin on sentri, oh Christ. Jaa, he viisastuivat. Onko heillä vittu samassa ruokaa? Se on samassa paikassa kuin sulla, mutta toisella puolella. Vittu, he kopioivat minun ruokahuoltamon! Kilpaileva ruokahuoltamo on avannut naapurin. Kyllä, minun pitää äkkiä setupata omani paremmaksi. Eihän saavat sitä pistettä, eihän tämän näin pitäisi mennä. Huoltamon puolustukset pystyyn. Hyvä! Tuhoaa vittu kaikki, ihan oikein. Älä vittu! Tule tänne takajapäät, pane kauaa kotikontuja lihaa, voi vittu. Mutta saimme pisteen. Yeah! Good shit! Hyvä me. Ruokahuoltamo voittoon. Tämähän näyttää oikein mielekkäälle ja kivalle. Ainakin no, niinku tälleen ulkopuolilta. Hei, tää on tosi siistin näköinen. Täällä on tällaisia niinku siltoja paljon ja... Joo, tää on tämmönen. Tää on tämmönen mettä. Joo, I like it. CP Röllimetsä. Mikä toi on? Kato, näkö? Mikä? Tässä on vitusti valkoisia neliöitä, mitä vittua? No en näe, koska pyro... Okei, no joku tekstuurimoka tuossa noin. Saatari. No, ei pitäisi luottaa community mapmakereihin. Miks sä nyt näet tätä? Tässä kato, tässä lentelee ilmas vittu valkoisia... Kato, näetkö? Ei. Tässä näin. Missä minä seison? Missä tässä näin. Tässä näin. Tässä näin minä pyörin näin. Tässä ilmassa leijuu valkoista paskaa. Se on ihan kännissä, ei siinä mitään. No pyöri tälläin niinku minä. No. Näetkö sä? En mä näe mitään, sä oot ihan kännissä. En ole! Kyllä olet! Ei mitään näy minä siinä! Minä näen valkoisia lentäviä neliöitä ilmassa! Peli on rikki! Tuo on paska mäppi! En minä mitään näe! Tuo on keskeneräisenä julkaistu. Vuosi pitää odottaa pyroukrota ja sitten ne julkaisee keskeneräisiä mäppejä, jossa niinku tyyli on spy alasti saatana, koska community haluaa nähdä spyn ilman naamaria. Oi voi. Aaaaaa! Et tule pyro tuhoamaan minun keskeneräistä huotomuani, voi vittu! Kato nyt, tässä on lentäviä valkoisia neliöitä taas! Joka paikassa! Vittu, minä otan screenshotin! Minä otan screenshotin! Se on screenshotin ihan... otan! Hyvät katsojat! Nyt minä sain! Rassi on kännissä! En ole, minä sain screenshotia, mä näytän sulle ja sitten saat imeä munaa. Jee, ihanaa! Olen aina halunnutkin. Ai! Hello! Hello! Nyt kun olis vielä se bensapojan setti, joka pyrolle annettiin joskus vuonna 2008. Niin. Muistakko? Remember kyllä. That. Noin ja... Minä pistän vähän bensaa tuohon. Oho. Ai jaha! Älä hengitä tätä muuten! Mulla ei oo kaasunaamaria, vitu ääliä! Oi. Okei. Okay. No, nyt toivotaan, että joku asshole scout ei tule. Hetkinen, ja... voiskohan nää neljät johtuu siitä, että mä oon hengittänyt tota mun bensiiniäni? Ilmeisesti. Mitä mä näen nyt joka paikassa? Jesus Christ, mitä tää on? Ui, se on pyro! Missäköhän on sellainen... Tuolla on se pointti. Elikkä missäköhän olisi niinku hyvä paikka tälle huoltamolle. No niin, ja tämä 3:lle tästä...
nopea. Siinä vaan kattelee sen bensapöntön kanssa, näyttää niin jotenkin niin kasuaalilta, se vaan kattelee niinku bensapönttö kädessä siellä. Joo, hyvin no, menee. Peruspäivä pyrolle, että vähän vetelee. No niin, ruokahuoltamo is back. Ja piti laittaa taas se oma kuva siihen. Aaaaah! Ei, sinä et tänne tule! Vittu on kusipää, kiitos. Niin. Kiitos The Legends 27. Ja kun tulee rappusia ylös, niin näkee, että täällä myydään 5 sentillä mehujäitä myös täällä ruokahuoltamossa. Se maksaa 3 euroa kappale, kun me käydään hakemassa niitä jehujäitä, niin miksi vitussa sä myyt niitä 5 sentillä? No, satanen paketti, siellä on 100 pakettia ja 50 kappaletta yhdessä paketissa. No, mutta ihmiset ei osta, jos ei niitä saa superhalvalla. No ei ne oo tähän mennyt. No on niin paskanmakuisia mehujäitä, ettei niitä vittu osta kukaan. Ei! Pyrot keksivät! Ei! He keksivät porsareja, ne voivat tuhota kämppiä teleporttia tuosta. Voi. Okei. Okay. Pitää siirtää teleport. Niin pitää. Siirrän se tähän. Oh fuck! Tuot tulee pyro! Täältä näin! Niitä tulee ainakin 2 saatana vittu! Ai, minä luulin, että vastapäätä. Joo, no, ei mitään hätää, ruokahuolto on voittamaton. Sun pitää vaan uskoa, kun mä sanoin, että täältä tulee. Täältä tulee pyro. Ei! Se on Uber-demo, joka on tulossa tänne suuntaan. Puolustakaa ruokahuoltoa viimeiseen mieheen! Onko tämä nyt se vitun keittiö, kokkisodat saatana? Tämä on juuri se! Sieltä ne tulee! Mutta huoltamo pysyy! Lattialla on banaani! Voi ei! Terveystarkastaja tulee! Ai! Voi vittu! Ei! Se on mulkkujätkä! Vittu! Täällä on demomies takana vaan! Ei! Se tappoi minut! Okei, hyvä, demomies kuoli. Okei, huoltamo on vielä pystyssä. Mikään ei ole tuhoutunut vielä. Mikä on hyvä. Varsinainen tokkukuorma. Tässä on tällainen uusinta mallia oleva dispenseri saa maistaa hupsista. Me voitetaan! Yhdessä paska karkotetaan! Voivat pahuuden raiskata nuija kuutti ensimmäisenä. Jee. Erittäin hyvä, näin se kuuluu mennäkin. Tää oli ihan hyvä matsi, tää oli aika jännittävä. Ai toi voi heittää bensaa oven läpi, kiva. Jep. Äijä kuoli siihen niinku. Ei tää vaan kämppii tossa ovella vittu. Et ole tosissasi mies. Ei hätää, minä tuun. Minä tulen myös auttamaan sinua. Annan hänelle tanssiesityksen. Luotan sinuun, tapa heidät, hyvä. Nyt pääsemme etenemään sentään. Voppa, varoskouttia. Spy on hänen isänsä. Nyt tapetaan tuo Huvi Weapons Gay, hän on ihan yksin. Hyvä. Jep, nyt kärry vois liikkuu. Vittu, mä näen taas näitä neliöitä ilmassa, saatana. Mutta nyt ei mitään varninkylttejä tarvita, tarvitaan vaan toi persettä heiluttava pimu jostain YouTube-animaatiosta, jotain muista nyt, että mikä se oli nimeltä, niin vittu ei tuota tarvita! No voi turkanen! Ruokahuoltamo epäonnistui. No nyt, ekaa kertaa vastaan! Vai oliks se toinen? En mä tiedä! Se on täällä perällä. Takahuoneessa! Et pölli minun panoksi, vittu! Metallit pölli! Minä tarttin! Tässä on dispenser! Minäkin tarttin! Et sinä on maailman ainoa ihminen! Mutta kun minun pitää saada tämä tykki kolmoselle! Se tuhotaan kuitenkin. Onpa negatiivinen asen. Et sä rakenna sitä sentriä siihen, vitun typerys! Miksi sä rakennat sen siihen? Sekin nääliö. Jos me nyt tehdään tää kaikki tänne vitu typerys German officer, niin ne tulee yhdellä vitu Uberille ja tuhoaa kaiken! Kuten tuolla! Suojatkaa!
Jaha! No niin, olipa hyvä idea, kyllä! Todellakin. Oot se vielä siellä? Franssi! Jaa, no kai se ei oo siellä enää. Jotain tapahtui. Okei, okay, hyvä. Voitto tuli. Nyt selvitetään, että mitä Franssille tapahtui. Discord on kaatunut. Jaa. Okei, okay, eli Discord kaatui. Jaa, no tuota. Eiköhän tuossa kyllä ollut tuota matskua ja ihan tarpeeksi muutenkin. Joo. Joo, okei. Okay. No. Hei hei!